Tavoitteeni on selvittää, ovatko kasvatustieteet minun alani ja sovellunko yliopisto-opiskelijaksi. Haluan teoreettista ymmärrystä tähän asti elettyyn ja koettuun. Saada välineitä selviytyä arkisesta opettajan työstä. Selkeyttää päätöstä alan vaihtamisesta ja pohtia jatko-opintopolkuja. Kasvatussosiologia oli erittäin kiinnostavaa. Se avasi monia itsestäänselvyyksiä uudella tavalla. Kasvatustieteen klassikot ja heidän kasvatusajattelunsa. Ehdottomasti kiinnostavin kurssi oli kasvatuspsykologia. Olen aina ollut kiinnostunut ihmisestä, aivojen toiminnasta ja ihmisen käyttäytymisestä. Didaktiikassa lohduttavaa oli lukea opettajan voimaantumisesta ja ammatillisuuden prosessiluonteesta. Huomasin, että tenteistä voi selvitä ja niistä voi jopa nauttia. Opiskelua motivoi hyvät tyypit ryhmässä ja Moodle. Niistä sain sytykkeitä omalle ajattelulle. Hienoimpia hetkiä oli kouluvierailu. Nyt ymmärrän paremmin vanhemmuuden arkipäivää. Vapaus opiskella ilman orjuuttavaa kellon kanssa kilpailua. Kävin kaikilla luennoilla. Raskastahan tämä on ollut työn ohella, mutta ihmeesti on löytynyt aikaa ja virtaa, koska asiat ovat kiinnostavia. Oppimistani on joskus vaikeuttanut motivaation puute ja hankalat asiat. Vaikeuksien ylitse pääsemiseen on riittänyt pieni tauko opiskelusta, jolloin olen saanut ajatukseni muualle. Kasvatustieteen opiskelu vaatii istumalihaksia. Eihän opiskelu voi tähän yhtäkkiä loppua. En halua jättää onnistumisen iloa vain palkkatyön kontolle. Haluan jatkaa aineopintoihin ja suoranaisena haaveena olisi valmistua jonain päivänä kasvatustieteestä. Oppimisen näkökulma on ammatillisesti erittäin relevantti ja kiinnostava. Tavoitteeni on päästä Turun yliopistoon opiskelemaan luokanopettajaksi. Jos tieni yliopistoon ei aukea tänä vuonna, pyrin uudelleen vuoden päästä. Tosin mitään ei voi sanoa varmaksi, koska ikinä ei tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu ja minne elämä vie.